jatkoon on jo valittu. Saa lopettaa. Mut tyhjikäsin ei tarvi lähteä, tällä lähtevät riikkilippua. Isot aplodit kaikille kilpailijoille, nyt päästään toimiin. Hei, nyt kun on ensimmäisestä parista päästy eroon, niin mitä jos aloitettais todellinen kilpailu, Ootte te ottanut sopivasti kossu ja leijonashottiin tänään? Hei, no sitähän pitää ryypätä, koska tänään Hyvinkään perinteinen promille lukema pitää nostaa yli 3. Ryypätäänkö me tänään? Ei kuule mitään, ryypätäänkö me tänään? Hei! Seuraavana päästään tosi toimiin. Meillä on kilpailuna näille 3 parille. Toinen pareista valitsee, kumpi juo helvetin tulisen drinkin. Käännetään paskoa! Ja tämähän on meidän nahkahomon erikoinen. Ja toinen pareista! Toinen pareista! Hei! Meillä on täällä Pohjanmaalta Sonnin kyrpää! Sonnin kyrpää! Kattokaa, tossakin on kivasti rustoa ja esinahkaa! Eli toinen pareista syö Sonnin munaa 15 senttiä ja toinen pareista nielee ton helvetin tulisen drinkin. Mutta niin kuin huomaatte, niin tää meidän joukkue kantaa täällä on aika paljon naisia ja nehän on tottunut nielemään munaa vai hää? Onko kaikilla pareilla Sonnin mulkut ja tulisen drinkin? Ja niin nyt kun meillähän puhutaan tän yhteen mikkiin, mikä sekään ei oo mun mikki vasta kuin myöhemmin. No tässä kun katsoo, kun näitä jakaa näitä drinkkejä ja mulkkua, niin todella innokkaana kaikki kävi heti maistamaan, että onko kotoista vai ei. Mutta tää on kuitenkin vasta toinen karsinta. Tässä pitää olla tosissaansa, koska tästä 2 paria menee finaaliin. Onko yleisö valmis? Hei parit, menkää tuohon praville, menkää tuohon eteen. Ja muistakaa yleisö, kannustakaa Hyvinkään omia tyyppejä, omia joukkoita. Ne juo vitun tulista helvetin drinkkejä, ne oikeesti nielee Sonnin mulkkua. Onko parit valmiit, Onko parit valmiit? Onks yleisö valmis, Kaikki 5 alaspäin! 5, 4, 3, 2, 1, syö, niele, juo, saa oksentaa vitun pahalta tuntuu, mut antaa palaa. Täällä on menty kokonaan melkein vittu drinkki. Vitun paha se on, en haluaisi, siellä on juotu drinkki. Ja siellä nieletään Sonnin kyrpää. Hyvin vittu täällä haisee oksennus. Okei. Ei saa auttaa, toinen vetää Sonnin kyrpää, on nielty ennenkin näköjään. Muna on tuttua suussa. Hyvinkäällä löytyy kokemusta. Hei kaikki kädet ylös ja kannustakaa! Kädet ylös ja kannustakaa! Hei! Siellä tuo oksennusta, oksennu vaan lattialle! Ei tarvi häpeillä, se ei oo mikään häpeosinta tyytyneen lavalle! Hei! Pari saa auttaa tuon Sonnin mulkun syömisessä! Pari saa auttaa Sonnin kyrmän syömisessä! Voitte jakaa mulkun! Täällä on emäntä selvästi jo ahneena mulkun perään! Saitte mulkkua suuhun! Siellä on mulkku suussa! Ja täällä tytöt vähän nyt...
miellyttää mulle oikeesti loistavat palkinnot, laaja kartti, drinkki, lippu, duuteli, kada. Hei, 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 ja täytyy sanoa, siellä tulee se